Jos oot selinmakuulla, voit laittaa tyynyä pään alle. Polvitaipeisinkin voi ottaa jonkun tyyny ja laita ihmeessä vilttiä päälle, koska yleensä kun hermosto rauhoittuu ja alkaa vähän niin kuin muuttua rennommaksi, niin kehon lämpötila vähän viilenee. Jos istut, niin joko selkä kiinni selkänojassa tai yksi istumisvaihtoehto on, että istut siinä niin kuin tuolin tai sohvan etureunalla niin, että jalkapohjat on maata vasten. Silloin tulee lantioon ja selkään sellainen ryhdikäs asento ilman, että tarvitsee pitää sitä yllä oikeastaan millään lihasvoimaa. Mikä tahansa asento sulla onkin, niin pidä huolta, että sulla on mahdollisimman mukava, nautinnollinen asento, mikä ei häiritse sinun kehoon keskittymistä. Ja jos tulee tämän harjoituksen aikana sellainen tunne, että täytyy muuttaa asentoa, niin se on ihan täysin sallittua. Ja voi olla myös, että se keho haluaa liikkua harjoituksessa. Eli jos sieltä tulee sellaista tärinän tunnetta tai sähkön tunnetta, pientä liikkumisen tarvetta, niin anna keholle tämän harjoituksen aikana mahdollisuus liikkua ihan oman mielensä mukaan. Eli sinun ei tarvitse sitä kehoa estellä siinä liikkumisessa. Ja me tehdään nyt siis kehon keskittymisharjoitus, meditaatio. Ja tämän meditaation aikana, jos huomaat, että välillä tulee ajatuksia, muistoja, tarinoita mieleen, niin se on kaikki ihan täysin sallittua, mutta se tapahtuu ikään kuin siellä taustalla. Meidän on vaikea rauhoittaa mieltä käskemällä, eli älä itseäsi soimaa, jos arkiset ajatukset tulee kesken harjoituksen siihen mukaan, mutta anna niiden olla ikään kuin siellä taustalla ja palaa aina uudestaan ja uudestaan siihen ohjaukseen ja siihen kohtaan kehosta, missä ollaan sillä hetkellä menossa. Olet siis koko ajan läsnä omassa kehossa. Tunnet kehoon, tunnet sen reaktiot ja tunnet miltä keho tuntuu, mutta ihan rennosti lepäät omassa kehossa. Ja nyt jos oot kipukroonikko, niin myös ne kivut saa tällä kertaa olla. Eli kivut aiheuttaa monesti lihasjännityksiä, kiristyksiä ja myös sinne mieleen ärtymystä ja pelkoa, ahdistustakin. Niin nyt me yritetään opetella sitä, että ne kivutkin on osa tätä hetkeä. Eli niitä ei tarvitse poistaa. Ne saa olla. Koiranpentukin kertoo tuolta oven toiselta puolelta omia mielipiteitä. Ja se on myös semmoinen, mikä minua helposti rupeaisi ärsyttämään, mutta minä sallin sen osaksi tätä hetkeä. Annetaan kaiken vaan olla. Lähdetään ihan aluksi puhdistamaan vähän jokaisen kotia ja kodin maa-alueet. Otetaan pieni hetki, jos joku saisi tuon koiran tuolta laitettua vähän rauhoittumaan. Hyvä. Eli lähdetään tekemään pieni energian puhdistus tähän alkuun. Voit sanoa tämän hiljaa mielessäsi, ikään kuin puhuisit itse itsestäsi. Kotini maa-alue on puhdasta rakkautta. Kaikki kotini maa-alueella on puhdasta rakkautta. Kotini tilat ja tavarat on puhdasta rakkautta. Kaikki kodissani on rakkautta ja valoa. Kehoni on puhdasta rakkautta. Kehoni jokainen solu on täynnä valoa ja rakkautta. Aurani on rakkautta. Ja kaikki aurassani oleva on valoa ja rakkautta. Ja sitten huomio jalkapohjiin. Tunne jalkapohjat ihan pinnistelemättä ja ponnistelematta. Kuvittele, että viet huomio jalkapohjiin. Tunne myös varpaat, kantapäät, koko jalkaterän alue. Siellä jalkapohjien alla on maatähtitsakra. Maatähtitsakrani ovat puhdasta valoa ja rakkautta. Kaikki maatähtitsakroissani on valoa ja rakkautta. Vie huomio nilkkoihin. Tunne nilkkojen etuosat, säärten etuosat ja pohkeet.
Tunne polvet ja polvitaipeet ja reidet. Vie huomio ekana sisäreisiin, sitten takareisiin, sieltä reiden ulkosyrjiin ja etureisiin. Tunne molemmat pakarat. Ja tunne nyt hetken aikaa molemmat jalat yhtä aikaa, pakaroista varpaisiin saakka. Molemmat jalat yhtä aikaa. Ja sitten huomio lantion pohjaan. Tunne hetki aikaa, miltä oma lantion pohja tuntuu. Tunne sieltä pakaroiden kautta myös lantion sivut ja alavatsa. Nyt jos viet sinne lantion pohjaan huomioon ihan syvälle sisälle, tunne lantion pohja sisältä käsiin, niin pääset käsiksi juurichakraan. Juurichakrani on puhdasta valoa. Juurichakrani on rakkautta. Ja jos huomaat jotain jännittymisen, kiristymisen tunnetta, niin sekin on asia, jota voit vaan hetken aikaa hyväksyä ja sallia. Meillä on monesti siellä lantion pohjassa kestojännityksiä ja meitä on opetettukin vähän vetämään lantion pohjaa hieman ylöspäin. Ja se rentouttaminen voi olla vaikeaa käskemällä. Eli me enemmänkin nyt tarkkaillaan, miltä minun lantion pohjassa tuntuu. Miltä ympäröivissä lihaksissa tuntuu. Tunne nyt koko lantioalue. Ja vie huomio alavatsan ja alaselän väliselle alueelle. Kuvittele, että pystyt tuntemaan ikään kuin sisältä käsiin koko alavatsan ja alaselän välisen alueen. Siellä on sakraalichakra. Sakraalichakrani on puhdasta valoa ja rakkautta. Tarkkaile nyt koko vatsan seutua, siltä navaan kohdalta ja myös ylävatsalta. Ja pystytkö viemään huomioon myös kehon takapuolelle, sinne selkään? Samalle kohdalle. Me voidaan kuvitella, että me tunnetaan ikään kuin koko keskivartalo sieltä sisältä käsiin. Voit ajatella, että siellä menee pieni pyörä, joka liikkuu koko ajan. Tai täyttää sen tilan ihan tietoisuudella, valolla, jollain värillä. Ja taas ihan ilman pinnistelyä ja ponnistelua. Navan yläpuolella. Siellä ylävatsalla ja sieltä selän puolelle on solar plexus, eli manipurachakra. Manipurachakrani on puhdasta valoa. Manipurachakrani on rakkaa. Ja usein kivussa se pallean seutu jumittuu. Samoin jos on tunne, että ei jaksa. Jos tulee semmoinen tunne, että kaikki energiat, mehut on viety minusta, niin yleensä se ylävatsa on semmoinen kireän tuntunen ja voi olla esimerkiksi ruoansulatusongelmia, röyhtäilyä, närästystä tai tunne, että ei niin kuin saa henkeä. Niin sitä manipurachakran aluetta kannattaa tutkailla ja antaa senkin vaan olla sen jännityksen. Ainoastaan tarkkailla, että miltä siellä ylävatsalla tuntuu. Tähän voidaan myöhemmin palata uudestaan. Vie nyt huomio rintakehälle. Tunne rinnat, rintakehä, etuolkapäät, kainalot ja kyljet ja lapaluiden väli. Siellä rintakehän keskellä on sydänchakra, missä saattaa levitä se tuntemus sieltä kohti hartioita ja käsivarsia. Sydänchakrani on puhdasta rakkautta. Kaikki sydänchakrassani on valoa ja rakkautta. Tunne sitten olkapäät, olkavarret molemmista käsistä,
kyynärpäät ja kyynärvarret. Tunne ranteiden sisäpuoli, kämmenet, myös kämmenselät. Tunne peukalot, etusormet, keskisormet, nimettömät ja pikkusormet. Hetken aikaa tunne molemmat käsivarret yhtä aikaa. Olkapäästä sormenpäihin saakka. Molemmat käsivarret yhdellä kertaa. Ja sitten huomio hartioihin. Tunne niska, kallonpohja, kaulan sivut, kurkku ja kurkun pää. Kurkkuchakra on siellä kaulan keskellä. Kurkkuchakrani on valoa ja rakkautta. Kaikki kurkkuchakrassani on rakkautta. Vie sitten huomio leukaan. Sieltä suun alueelle. Kieleen ja hampaisiin. Tunne huulet. Ehkä voit hetken aikaa tunnustella, miten huulet lepäävät kevyesti toisiaan koskettaen. Miltä poskissa tuntuu? Mitä nenässä ja nenän päässä? Tunne hetken aikaa ilmavirta hengityksen mukaan. Sisäänhengityksellä. Hieman viileämpi ilmavirta ja ulos hengityksellä ehkä vähän lämmennyt ilmavirta siellä sieraimessa. Ja sitten huomio silmiin. Tunne, miten silmäluomet lepäävät kevyesti toisiaan koskettaan. Tunne otsa ja ohimot, kulmakarvat. Ja tunne tilaa kulmakarvojen välissä. Siirrä siitä huomio pään sisälle, pään keskelle. Tunne koko pään alue, sieltä sisältä käsin. Meillä on meidän kolmas silmächakra, aina-chakra. Kolmas silmächakrani on puhdasta rakkautta. Kolmas silmächakrani on kirkasta valoa. Tunne sitten koko päänahan alue. Koko päänahan alue ihan sieltä kallon pohjasta takaraivolle ja päälaelle saakka. Tunne myös päälaki. Kruunuchakra on siellä hieman päälaen yläpuolella. Kruunuchakrani on puhdasta kirkasta valoa. Voit kysyä itseltäsi kysymyksen. Mitä minä tarvitsen juuri tällä hetkellä? Millaisia tunnetiloja minä toivon kokevani tällä hetkellä? Ja kun esität tämän kysymyksen, niin sinun ei tarvitse etsiä siihen vastausta, vaan sinä voit vaan heittää ilmoille omat toiveet ja tarpeet. Mitä minä tarvitsen? Mitä minä toivon juuri tällä hetkellä? Aseta kysymys ja tunne keho. Älä yritä ajatella vastauksia, vaan tunne koko keho, kaikki kehon tuntemukset. Tunne kuinka keho hengittää. Tunne koko keho juuri nyt. Ja nyt jos huomaat siellä kehossa jonkun pienen tuntemuksen, nipistyksen, jännityksen tai jonkun kipupisteen, joka vaatii huomiota. Anna mielen tarkkailla sitä. Kun keskityt siihen yhteen pisteeseen,
ja annat mielen ihan rauhassa sitä tonkia, sitä mitä täällä tapahtuu tässä kohdassa kehoa, niin saatat huomata, miten huomio siirtyy jonnekin toiseen paikkaan. Anna huomion vaeltaa kehossasi, ja kun se löytää jotakin huomion arvoista, niin vie koko huomio siihen pisteeseen, siihen tuntemukseen kehossa. Jos mitään tiettyä pistettä ei löydy, niin voit vaikka tarkkailla, kuinka keho hengittää. Tai mietit hetken aikaa, miltä tuntuu olla kehossani juuri nyt. Jos huomaat, että mieli alkaa luoda tässä ajatuksia, tarinoita, niin aina uudestaan viet huomion kehoon. Kehosta voi nousta jotakin ajatuksia, kivuista, kiristyksistä voi nousta jotain ajatuksia. Niin tunne, miten keho reagoi. Ajatus ja kehon tunteet, tuntemukset ovat ikään kuin yhteydessä. Mitä kehossasi tapahtuu? Ja jos pystyt muistamaan, mitä äsken annoit itsellesi kysymyksiä siitä, että mitkä ovat minun tarpeeni, minun toiveeni, niin myös ne ajatukset tuntuvat kehossasi. Jos haluat, voit keskittyä johonkin omaan toiveeseen, johonkin ihanaan tunteeseen, jota toivot itsellesi, ja kuvitella, että tuo tunne tai toive on jo totta. Miltä kehossa silloin tuntuu? Mitä kehossa tapahtuu, kun tunnet jo sitä tunnetta? Tai koet, että toiveesi on jo toteutunut? Mitä kehossasi tapahtuu? Ja muista, että jos kehossa tulee kipuja, kireyksiä, puristavia tunteita, niin sitäkin voit tarkkailla samalla tavalla kuin niitä ihania tuntemuksia. Sinun ei tarvitse analysoida, ei tarvitse yrittää selvittää, mikä tunne siellä kehossa on. Vain tuntea se kehollisesti. Me opetellaan tarkkailemaan meidän kehoa ilman, että me halutaan muuttaa mitään. Miltä kehoni tuntuu juuri nyt? Mieli saa ajatella siellä sivussa taustalla. Saa nousta mitä tahansa, epäilyksiä, pelkoja, muistoja, mielikuvia, mitä vaan. Sinun ei tarvitse yrittää niitä muuttaa. Tärkeintä on keskittyä kehoon. Mikä vaatii huomiota kehossani? No tässäkin hyvin rennosti. Jos pystyt ajattelemaan, että täytät koko kehon tietoisuudella, niin se on jo aika kiva ajatus. Tunnet yhtä aikaa koko kehon. Muutokset kehossa. Ja tunnet ajatusten ja kehon yhteyden. Sinun ei tarvitse ponnistella. Ei tarvitse pyrkiä mihinkään. Lepäät tässä hetkessä. Läsnä olevassa hetkessä. Jos katsot tämän nauhoitteelta, niin voit jatkaa ihan rauhassa tätä harjoitusta niin pitkään, kun se keho haluaa jotakin sinulle sieltä kertoa. Aina uudestaan ja uudestaan viet huomion ajatuksista kehoon ja annat kaiken tapahtua. Sinä olet tarkkailija, sinä et ole tämä keho, sinä et ole nämä ajatukset. Sinä voit tarkkailla, mitä sinun kehossasi tapahtuu. Sallia kaiken. Hyväksyä myös sen, että et pidä kaikesta, mitä koet ja tunnet. Jos olet jo valmis luopumaan harjoituksesta ja vielä hereillä, voit ottaa muutaman vähän syvemmän sisäänhengityksen ja herätellä niiden avulla kehoa.
Sisäänhengityksellä voit vetää kaikkea parantavaa, ihanaa valoa, kirkasta, puhdasta valoa. Ja päästä ulos hengityksellä suun kautta huolia, murheita, jännityksiä. Muutaman kerran vielä sisäänhengityksellä puhdasta, kirkasta valoa. Ja ulos hengityksen mukana jotain tummaa, huolta, murhetta, kiristystä, kipua, jännitystä. Voit ruveta sitten rauhallisesti herättelemään kehoasi. Liikuttelet ehkä vähän sormia, pyörittelet ranteita, venyttelet käsivarsia. Samoin annat varpaille liikettä, pyörittelet nilkkoja. Vähän herättelet niitä jalkoja, ne voi tuntua hyvin painavilta tässä vaiheessa. Jos selkä tuntuu jäykältä, niin voit ottaa vaikka, jos olet elinmakuulla, niin hetkeksi jalat siihen syliin, polvet koukussa vatsan päälle ja pyöristellä selkää. Tai liikutella koukussa olevia polvia rauhallisesti puolelta toiselle. Ja jos haluat nousta tässä vaiheessa istumaan, niin voit ihan rauhassa kyljen kautta nousta sieltä istumaan tai vielä hetki aikaa herätellä itseäsi. Nyt ei ole kiire mihinkään. Oikein paljon kiitoksia harjoituksesta.